Onpas raskas keli tänään hiihtäessä. Varmaan yön aikana nyt on semmoinen 5 senttiä lunta, että nyt on kohta jo 0,5 metriä, jos tätä tahtia jatkaa. Siellä näkyy on vähän, siinä on virtausta, niin siinä tuskin nyt ihan auki on, mutta lämpimät säät, niin virtaus, mutta tässä rannassa on hyvä mennä. Tuonne kun katsoo eteenpäin, niin, mutta mun latu on hautautunut. No niin, pääsin mä vihdoinkin kotiin. Jaha, täällä on Jukka ottanut kelkan esiin. Olitko reittejä polottamassa? No just sain vasta kelkan käyntiin. Ne. Nyt ei mun tarvi hiihtää enää. Kui? Mä sain kelkan käyntiin. Ja. Ei. Onhan se hiihto nyt paljon mukavaa. On paljon mukavampi. Tää ei ole mitään mukavaa, mutta pakko polettaa vähän reittiä, että saadaan viimeiset polttopuut ajettu kotiin sieltä, mihin ei Bertalla pääse. Ne. Ei siellä ole kuin pari pientä kuormaa, mutta Ne. tai ehkä 1 kuorma vaan, mutta pitää polettaa ja sitten poletaan järvelle jälleen, mihin me laitetaan iskukoukku. Joo. Oli raskas reissu kyllä. Varmaan. Paljonko meni aikaa? En ole kattonut. Mutta oli se yli 5 minuuttia yhteen suuntaan sillalle, niin hitaampi. Joo. Hirvittävän raskasta. Paikoitalle ei näkynyt ollenkaan, missä mä olin mennyt. Niin. Se on semmoista. No. Ei tullut ketään vastaan. Ei näkynyt ketään. Sinne meni. Huhhuh, mikä keli tuolla ulkona. Lunta tulee tuutin täydeltä ja tänään käynnistin kelkan ensimmäisen kerran ja menin järvelle ajamaan vähän jälkiä. Tarkoitus oli ajaa tuonne, missä meillä on vähän polttopuuta vielä järven takana, mihin ei Bertalla päässyt hakemaan. Siellä on pieni pino. Ja sinne pääsin ja tästä kun menin ensin yli järven, niin koitin katsoa taaksekin päin ja näytti, että ei siinä juuri paljon vettä ole. Sitten kun kiersin maata ja läksin ajamaan järveä pitkin tuonne ja kiersin saaren. Ajattelin, että poletaan jäljet, jotta päästään iskukoukut laittaa. Niin saareen asti meni hyvin, mutta sitten saaren takana, niin sinne se kelkan perä upposi ja piti kaasupohjassa ajaa monta 100 metriä ympäri saaren ja puoliväli takaisin tänne. Eli semmoinen melkein kilometri vedin kaasupohjassa, että pääsin sieltä pois. Ja tänne Lahden perään sitten helppasi taas vähän. Ja sitten kun tulin jälkeä kotiin, niin olihan se ihan vesillä tämäkin jälki tässä. Eli ei sinne ole mitään asiaa millään reellä ja kuormalla. Nyt täytyy odottaa ja polettaa uudestaan ja odottaa, että se jäätyy. Tulee pakkaset ja se jäätyy. Tai sitten, että tulee kevät ja jää nousee pintaan, niin sittenhän on taas hyvä ajella. Tämmöisiä kelejä nyt. Linkoushommia. Pitää tankata. Ai tankata? Eikö sä linkoamaan menossa? Juu, mutta täytyy tankata välillä.
kasvimaalle. Sille ei mitään voi, ei sitä voi muuallekaan laittaa. Aika paljon lunta tullut. Mennä alta pois. Nyt se tulee vähän lähempää tuosta aitaa. Tuliko joku hämminki? Nyt on suurin osa sepelistä jo lentänyt metikköön, niin voi nostaa tassuakin vähän, saada vähän paremmin. Nee. Siinä ei saa mennä katsomaan liian lähelle koska siellä saattaa tulla silmille sepeli. Onhan siinä aika paljon lunta sakana.
Niin, se oli ensimmäisen oven edusta. Sitten on vielä 1, 2, 3, 4 paikkaa vielä. Mutta nyt pitää mennä ruokkimaan kanat. Vesi pitää tuoda aina sisältä, että se antaa lämmintä vettä. Huomenta! Huomenta, huomenta! Tänä aamuna 3 munaa.
30 kiloa. Vähän painava. Hyvä. Nyt on taas automaattissa ruokaa. Joka päivä täytetään. Ei nyt täyteen, mutta jonkun verran. Toinen vesi olikin kunnossa, niin vaihdetaan vaan tämä. Ja tänne sinne taas päivähoitoon kanat. Pitää vaan sitten muistaa iltapäivällä tulla laittaa kiinni.